Hyvää päivää Kaikille. Vauhti varikolta Ville. Ja routapohjalainenta Tapani. Puhutaan hetki kytkinkiteistä. Miksi ja milloin? Ja milloin ei. Niin. Että, miksi niitä on niin monta erilaista? Perusasiat kytkinkiteistä. Mä aiheuttaa niin paljon kysymyksiä, toistuvia kysymyksiä, väärinymmärryksiä, misinformaatiota, kaikkia mahdollista. Oiotaan pikkasen huhuja. Ja pyritään pitää simppelinä tämä asia, että ei mennä mihinkään niin oikein syvälle, että kaikki ymmärtäisi sen mahdollisimman hyvin. Niin. Tapsa, miksi pitää laittaa kytkinkitti 570 polle? Ei välttämättä miksikään. Ah! Jos ajat kouluajo esimerkiksi, niin se on paljon maantieajua, sillä ei ruoviteta mehtäsä, ei vaihdeta isompaa rengasta, vaan halutaan pitää kierrokset matalina ja miten sanoisit, taloudellinen ajo, niin ei siihen tarvita sitä kytkinkittiä. Se menee se alkuperäinen oikein loistavasti sinne. Mutta milloin se tarvitaan? Niin. Mitä jos siihen vaihdetaan, tai sanotaan, että jos sä laitat 30 renkaat sulla tonniseen, niin ja ajat Nevalla. Miksi sinne laitettaisiin kytkinkitti? No koska rengas, kun vaihtuu rengas isommaksi, tämmöiseksi möröksi, niin pyörintävastus on eri, pyörivät massat on eri, variaattori hakeutuu aina keveimpään mahdolliseen. Ja se on tarkoitettu vakiorenkaille, vakiomassalle, mikä siinä renkaassa on. Kun puhutaan, että vakiorengas nyt, peltivanne, siihen joku pikkunen 25, 26 vakiorengas, niin mitä se painaa vanteen kanssa yksi nurkkaa kuin 6 kiloa. Sitten tämmönen mölliskuukkeli vanteen kanssa, niin tuo painaa varmaan 28 kiloa kappale. Niin meidän pyörivät massat on aivan erilaiset. Ja nyt kun lähdetään sinne Nevalle, tai ei meidän tarvitse mennä Nevalle, 30 yleensäkin. Jos se vakiorengas on vakiovoimallinen ja vakiorengas on suunniteltu toimivaksi yhteen, ja ne yleensä toimii todella hienosti yhteen. Heti kun laitetaan isompaa, niin meidän pitää kompensoida sitä rengaskoon muutosta jollakin. Ja sitä yleensä kompensoidaan niin pääsääntöisesti, että hiastetaan ylöspäin vaihtoa variaattorilla, että se ei ole vakion kaltainen liian nopea, koska nyt jos se on sille pienelle renkaalle, meillä onkin iso rengas siinä, niin mitä tapahtuu? Se on aivan liian kytkevä, se boaa konetta. Lykää isoa pykälää päälle väkisen, joka aiheuttaa sitä remmilämpöä sitten huomattavasti Kyllä. siellä. Se tulee lämpenee se remmi sillä. Eli se ei ole hyvä asia. Ei siihen vakiosetuppiin, se on vähän niin kuin rossipyörässä vaihdetaan välityksiä, niin näihin vaihdetaan variaattorihiluja, että me kompensoidaan rengaskoon muutos sillä. Ja ajotyyli, missä ajetaan, mikä se on se maastopohja. Onko se, missä me nyt ollaan tämmönen hiekkapohjainen, missä halutaan ajaa lujaa, jälleen mennään eri kytkinkittiin vai sitten sinne Nevalle, tämmöiselle renkaalle, niin siellähän halutaan, että se kone menee aina parhaalle tehoalueelle. Jolloin tulee vastusmuutos voimalinjaan, niin se voimalinja kykenee reagoimahan siihen vastukseen sitten, kun se muuttuu, ettei se kyykkää se kone ja puudu siihen Nevahan. Ja rengasnopeus sitä kautta hidastuu, vaan se halutaan pitää sillä mahdollisimman isolla rengasnopeudella. Kyllä. Näitä pystyy sitten niin karkeasti ajateltuna iso rengas hidastetaan ylöspäin vaihtoa. Pikkurengas saa olla nopea ylöspäin vaihto. Että se pykältää tarpeeksi niin manuaaliauto, niin 1, 2, 3, 4 on tosi nopea. Mutta isolle renkaalle me halutaan, että se kierrättää pikkasen enemmän, että se pysyy siellä. Mutta sitten, jos me halutaan hienosäätää, niin heliksi. Heliksi kulmat vaikuttaa siihen, minkä tyyppinen se on, miten se pakottaa sen toimii, miten se vaihetuttaa. Sillä pystytään hienosäätämään todella paljon, että onko trailityyppinen heliksi, onko mutaa heliksi vai onko skegmönsteri vai... Ja siihen sitten jouset päälle, mikä se toisiojousen jäykkyys on, kuinka se vaikuttaa se heliksin kanssa yhteen. Haluaako se jousen kautta lykätä koko ajan isompaa pykälää, jolloin taas mikä kulma siinä heliksissä onkaan, mihin se on suunniteltu ja mihin se halutaan. Niin sitä mukaanhan se. Onko se lineaarinen jousi vai onko se progressiivinen jousi, niin
kaikki merkkaa, mutta tämän takia me ollaan yritetty tehdä tämän mahdollisimman helpoksi ja taulukosta voi katsoa, että mikä kone, millä renkailla, niin siitä mulla on tuon kokoiset renkaat, tämä kone, haluanko mä trailiä, mutaa vai mitä mä tällä haluan, niin nappasee siitä, niin me pähkäillään niitä, että mikä toimii missäkin parhaiten ja Kyllä. tuhotaan laitteita siinä yrittäessä. Se on pitkä työmaa, mikä siinä menee, että kun testataan eri kiihtyvyydet, kuinka se reagoi vaikka keskialueella, että siihen saa ihan sitä voimaa silloin, kun sä painat kaasua, kun se on keskialueella, että se reagoi se voimalinja siihen. Mutta kumminkin, jos halutaan taas nopeutta, että se pystyisi antamaan sitä nopeutta myös sille renkaalle kautta koneelle. Niin siinä on niin paljon muuttuja siinä matkassa, että sitä voi ihan... Ei niin riitä sanat, mitä kaikkia sille voidaan tehdä. Niin, sillä voidaan. Niin ja nythän mentiin vaan yhtäkkiä toisiovariaattori, että nyt kun ensio vielä sotketaan mukaan, niin sillä pystytään ension painovarsilla tai massalla tai jousilla ja lineaarinen vai progressiivinen jousi, niin hakia sitä käytöstä, mitä se on. Mutta sitten jos niin vielä karkeasti palataan taaksepäin, niin nyt jos ajateltiin, että 30-sille laitettiin ne, hiastetaan sitä ylöspäin vaihtoa. Niin se myös tarkoittaa nyt sitten sitä, että jos sä ajattelet, että mä viikonloppuisin laitan isot renkaat siihen ja käyn vähän ajamassa ja viikolla sitten sillä Kossi saa vettää kouluhun pikkurenkailla, niin ei, se yksi ja sama kytkinkitti ei vaan toimi siinä. Ei. Se haluaa siinä vaiheessa se kytkinkitti, mikä sille isolle renkaalle on laitettu, koko ajan pientä pykälää. Jossain vaiheessa sieltä palaa se remmi. Tai jos on CV-tekki, kun siellä on myös muoviosia, ne muoviosat sulaa. Kyllä. Eli siellä hajotetaanhan paljon äkkiä muutakin kautta. Lämpö, jousi kuoleentuu, niin aina pitää muistaa se, että kun vaihdetaan äkkiä se 4 tuumaa rengaskokua, niin aina pitää vaihtaa sitten se vähintään toisiojousi. Kyllä, vähintään toisiojousi, koska liian suuret renkaat ja vakiokytkin tulee hajottaa kaiken. Sitten liian jämy tymäkkä kytkinsarja, mikä on isolle renkaalle, vakiorenkaat, taas hajotetaan kaikki. Mennään kultainen keskitie. Renkaat ja kytkinhilut menee aina parina. Sitten kohta lähtee joku Honda-mies kunnon Facebook-sotaa siellä vetäähän taas. No, kumivetoiset tommosia justihin. Pitää olla se kova laatikko. Kova laatikko. No niin. Voi ettäkö ne joskus lähtis Nevalle mukaan ne Honda-miehetkin. Ehkä joskus. Niin. Katsotaan ei ole taas näkynyt pitkään aikaa. Ei. Mutta on se niinkö justiin näiden kaikkien muutosten kanssa, nyt kun puhuttiin vähän siitä toisiokäyttäytymisestä, kun mennään siihen ension käyttäytymiseen ja kun on painovarsi. Mikä on painovarren selkä? Missä kohtaa painovarressa se massa on? Missä on jos on sääjettävä painovarsi, missä siinä on se massa keskipiste? Ja sitten, että kun siihen lisätään massaa, mihin kohtaan siihen lisätään massaa? Kaikki vaikuttaa kaikkeen. Tuleeko shift-outti vähän aikaisemmin tietyllä massalla painovarressa vai lykätäänkö sitä shift-outtia ylemmäksi isommille kierroksille? Ja se on monesti noin se, että jos ajetaan isua kovaa kautta kiihytetään, niin moni ajattelee se, että konehan pitäisi huutaa aivan siellä ylärekisterissä. Mutta kun sekään ei mene, niin sillä ei saavuteta sitä parasta kiihtyvyyttä, vaan se pitäisi mennä sinne karkeasti väännön ja tehon väliin. Siellä niin oikeassa välissä. Nyt jos tuosta on hyvä ottaa aasisiltana vaikka tämä uusi moto, niin huippuhevosvoimat on 7500 kierrosta, mutta huippuvääntö on 5800. Niin säädetäänkö kytkin nyt, että se huutaa 7,5 tonnia vai säädetäänkö se, että se on 5800? Niin eikö se ole sinne väliin? Tää on vielä niin tyhmää, että niin ihan tyhmää kierrättää tämmöistä konetta 7,5 tonnia vakiona. Sitten jos sitä vähän modataan, niin sitä pystyy kierrättämään. Silloin me siirretään vääntöpiikkiä ylemmäs. Mutta nytkin tulee tämmöisiä aasisiltana niin pikkujuttuja, että jos pyöritetään vesipumppua yli 7200 kierrosta, niin melkein kaikki vesipumput alkaa toimia siinä vesijarruna, jos sulla on termari paikalla. Eli jos halutaan enemmän, niin pitää heittää termari sieltä pois. Sitten pystytään antaa laulaa enemmän, ettei tuhota, kun
sitten tulee näitä legendoja, että niin vesipumppuja hajoaa, vesipumppuun siipiä menee, vesipumpun tiivisteitä menee. Eihän niitä oikeasti mene, jos ei ole painetta siellä. Tämä justiin huomasi tuossa 8-polkki Scramblerissa, missä on modattu nokka. Ja siellähän on paras teho yli 800 000 ringissä nyt. Ja termostaatti paikalla, nosteli lämpöjä. Termostaatti pois ja sinne laippa, jos on 14 millinen reikä. Annetaan sille enemmän sitä virtaavuutta. Heti rupesi pysyä lämmökurissa ja käyttäytyminen muuttui sillä koneella. Joo. Niin, pieni asia, mutta iso merkitys. Joo. Me kokeiltiin tää vesipumppuhomma Jenkeissä Main Street Cyclein Dynossa, niin vakiotonninen moto, niin kokeiltiin ilman termostaattia ja termostaatin kanssa, niin täysin vakio uusi kone linjalta, niin 3 hevosvoimaa on rengastehoero siinä penkissä. Ja silloinhan sitä huuatetaan koko ajan isolla teholla, tai isolla ringillä, eli siellä pitkästi yli 7 tonnia. Eli sillä on jäätävä vaikutus. Ja siinä tulee nyt sitten kytkinkiteihin, että aina rakennetut koneet sit, jos sitä on rakennettu, niin rakennetussa yleensä joutuu käyttämään vähän mielikuvitusta ja hienosäätää sitä itse. Mutta kytkisarjat on käytännössä suunniteltu vakiokoneisiin softan kanssa. Mutta sitten jos tehdään rautamuutoksia niihin, niin aina kaikki muuttuu. Kyllä. Ja tuo justiin, että mihin sä sen laitteen haluat. Onko se siihen tieajoon, onko se työkäyttöön, onko se nopeaa ajoon, mitä hypitään, ajetaan hiekkamontulla esimerkiksi, vai tuleeko se sille isolle renkaalle ja nevalle. Niin siinä on monta pykälää ja sitten kun on jokaisella vähän semmoinen oma mieltymys, että mitä halutaan, mutta pitää muistaa, että yksi ei voi toimia koko skaalassa. Ei. Se on vain niinkö täysmahottomuus. Tai sanotaan, että se yhden saa toimihin kaikissa näissä sillä on niinkö ihan ok. Ei. Esimerkiksi tämä Stake 2 trailikitti, missä on ihtellä painovaret on säijettävissä. Sitä pystyy muklaahan hieman rengaskoon mukaan, mutta se on lähinnä ajateltu siihen, että ajetahan sitä GNCC-tyyppistä ajua pienemmällä renkaalla. Ja sitten saa sillä painovarrella säätää sen tehoalueen itselle sopivaksi kautta sen käyttäytymisen. Kyllä. Joo. Yleensä niin trailikitit on vähän semmosia joka paikan höyliä. Ja trailillä pystyt ajamaan vähän kaikkia. Se toimii normiajossa, se toimii siinä. Talvella kun työnnetään pihalla lunta, niin se toimii siinä. Se toimii siinä kaikenlaisessa körröttelyajoissa, se toimii siinä kouluhommassa. Pystyy laittamaan vähän isompaa rengasta siihen ja näin, niin. Että se pystyy kompensoimaan vähän niin kuin joka suuntaan sitä. Niin. Mutta jälleen kerran, sitten kun mennään siihen, mä haluan tasan tarkkaan tuohon käyttöön, niin se on taas eri kytkinki. Taas eri kitti, kyllä. Mutta edelleen, jos mennään alkuun sitten vielä, niin kytkinkittiä ei välttämättä tarvitse. Ei. Jos on täysin vakiolaite, vakiorenkailla, sillä ajetaan kouluun, eli ajo on semmoista kaasupohjoisa joka risteyksestä ja seuraavaan risteykseen hirveällä jarrutuksella, niin ei sinne nyt oikeastaan ole mitään hyötyä laittaa mitään kytkinkittiä. Ei saa oikein mitään irti. Ainakin itse tuli semmoinen olo, että niin nyt on niin ihan turhaa. Tai saa siitä irti se lähtö. Niin, se tunne, saa. Vähän voi keulia tai vastaavaa, niin. Mutta kiihtyvyys taas hiastuu sinne loppuun päin, se kone jää huutaan, kunnes se laitetaan sitä 60. Kyllä, sepä se. Niin. Se on kiva alku, mutta loppu on se huono puoli, joka taas rikkoo sen remmin äkkiseltä. Sitä huuatetaan tuolla. Ja sitten niin näkee paljon sitä, että näitä mud-kittejä, Skegmeister-kittejä laitetaan paikalle, että halutaan keulia. Se on mahtavaa, kun keulii. No onhan se, mutta se syö sen huippunopeuden pois, ja sitten kun siellä on se raskas, äärimmäisen isolle renkaalle tehty kitti, niin se kone huutaa kuin hyeenä, se ei vaiheta ylöspäin ollenkaan ja taas tekee lämpöä ja taas räjähtää remmit. Kyllä. Niin. Se on ihan turhaa laittaa vakiorenkaalle liian tymäkkää settiä. On. Käytön mukaan kaikki. Niin. Pistetään, vaikka tässä nyt video julkaistaan, niin alle
web-osoitteet, voitte sieltä käydä katsoa, että mitä löytyy. Joo. Pystytte tutustumaan näihin. On teillä sitten Segway, CF, Polaris, niin pystytte käydä niitä katsoa, että mitä sieltä löytyy. Joo. Että mehän voitaisiin tästä puhua vaikka kuinka Muutama kauan. päivä. Ei ole ongelma, että näitä kun on pähkäilty yhdessä monia eri ongelmia kummallakin suunnalla, niin se ei ole yksinkertaista. Ei. Miksi tapahtuu jotain tämmöistä nyt, kun mä teen näin. Niin. Joo, ja nyt sitten vielä kun on tässä mainostettu, että ei vakiorenkaalle tarvitse mitään muuta, se on nyt poikkeus. CF-motot 850 ja tonninen G2 on ärsyttävän nykäisevä se liikkeelle lähtö, mutta se johtuu siitä, kun sillä on lineaarinen jousi. Ja kytkinkitiensä tulee progressiivinen jousi, mikä pehmentää sen lähön, jotta se on ajettava se kone. Joten ne tarvitsee mun mielestä joka ikinen. Siis se kytkinkitit, minkä takia aikoinaan niihin tuli tehtyä, niin oli se, että kun mulla oli 850, niin tuli niin hirviä ostorapula siitä koneesta, että tuntui, että ei tämän kanssa voi elää. Se oli aivan jotakin kauhiaa, niin jotakin oli tehtävä, niin kytkinkitillä. Niin sitä tuli hierottua ja siitä voi sanoa muuten, että kytkimen pultti niin aina 100 kiristyksen kohdalla niin venyy niin paljon, että sitä ei voi enää käyttää. Ja sitten 200 kohdalla niin menee kaikki kytkinkopan pultit paskaksi, että niitä ei voi enää käyttää. Mutta sinne kun tuli testattua, niin progressiivisella jousella, omaa suunnittelemalla jousella sen sai sen lähön nätimmäksi siihen koneeseen. Eli ne tarvitsee myös vakiorenkaille. Mutta se on. Ja justiin tuossa vielä, että ensiojousi, milloin se kytkee. Että kuka haluaa siinäkin mitä? Mä haluan pehmeän kytkennän. Eli tiputetaan sitä kytkentäkierroksia. Tai sitten jos halutaan isolle renkaalle se repääsevä, niin sitten taas nostetaan niitä kytkentäkierroksia sillä jousella. Joo. Sitten saa ihan terävä siitä lähöstä. Kyllä, joo, ja siinä on vielä sitten se, että se ei tarkoita sitten, että ison renkaan kitit on aina semmosia, että ne repii ja aivan kauheita, että se on semmoinen on-off, vaan näillä pystyy oikeastaan ajaa todella nätisti. Jos, niin kuin CV-tekit on varsinkin semmosia, että jos se tuntuu, että se on kauhean nykäisevä, niin se yleensä johtuu siitä, kun asiakkaiden kanssa puhuu, että silloin on ajettu 3-4 tuhatta kilsaa, laitettu kytkinkittiä, ei se auttanut mitään, kun se on vieläkin todella repääsevää se kytkentä. Et se sanotaan aina se, että sille pitää oikein antaa kaasua, että se lähtee vetää. No, kas kummaa, sinne ei ikinä laitettu mitään huoltosarjoja, niin liikkuva lautanen kulkee vinoosa, eli se jää konkelo. Niin nyt se on vähän vinoosa, sanat kaasua niin kauan, että se paukahtaa sieltä irti, niin on ärsyttävää lähteä liikkeelle. Eli huolto-osat niin, ja kytkinkitti niin varmasti on pehemiä. Ei yksikään, niin vaikka on kuin raju kitti, niin se ei ole ärsyttävän nykäisevä liikkeelle lähdössä, koska se nykäisevä ei ole taas hyvä, mutta se on rajumpi, mitä se trailkitti monesti se liikkeelle lähtö, että puhut eri kierros, koska jos ajatellaan, että tyhjäkäynnit on 1500, onko meillä kytkimen kytkentä 1800 vai onko se 2000 kierrosta vai niin kuin vakiokoneeseen on joskus jopa 2400 kierrostakin, 2500, niin puhutaan eri hevosvoimista, mitä meillä moottori tuottaa silloin. Se on ihan eri, että käykö se kone niin kytkennässä 1800 vai käykö se 2000. Niin meidän hevosvoiman määrät, mitä se antaa kytkimen läpi, niin on aivan eri. Se tekee siitä, onko se rauhallinen, minkälainen se on ja minkä luonteinen. Vielä takaspäin, kun sanoit sen kytkimen huolto. Niin muistakaa huoltaa niitä kytkimiä. Vaikka sulla olisi 3 tonnia kytkiä, siellä onkohan uraklutsi niin lähemmäksi 3 tonnia. Kyllä, niitä pitää huolta. Kohta on joku Yamaha-mies siellä kirjoittamassa. Mulla on siellä remmikaku, tämä ei ikinä hajua. Niin. Ja sille ei tarvitse tehdä mitään. Hajua. Niitä pitää putsata ja niitä pitää huoltaa. Kyllä. Ja ehdottomasti ei ole iso asia, että otetaan se koppa irti, katsotaan sitä yleisesti, puhalletaan edes ne pölyt sieltä pois. Joo. Ja jos rupeaa tuntua, että jotain erua on tullut aikaisempaan ja ei välttämättä itse pysty tehdä, ei ole työkaluja siihen, niin viekää se huoltoon. Että siellä katsotaan, vaihdetaan, onko sillä liukunastaa, mitä tahansa polle ensiotyyppisiä on painovarren yläpuolella spiderissa
rullaa, onko ne rullan puslat kulunut aivan loppuun. Siis tämmöisiä peruskuluvia osia. Ei ne ole vikoja, ne on kuluvia osia, Kyllä. jotka pitää huoltaa on, ja sehän se on se remmipöly, se tuhoaa kaiken. Niin kun kannamisako on remmipölyä, niin kytkimen rullat niin tulee flatspot. Ne vaan hajuaa, ja se on sen takia ne menee jumiin, kun siellä on remmipölyä. Sillä ei vaan voi mitään. CVT-kit, no nyt vielä yleistetään sen verran, että monesti jos on esisuodatin variaattorilla, niin ne pitäisi puhistaa aina silloin tällä. Kyllä. Monesti niin tuhannen tukkoset, että sinne ei mene ilmaa läpi. Ja sitten kun mennään vielä siitä ilmasta aasisiltana siihen käyttöhön, niin monesti näkee sitä, että kun mönkiällä ajetaan, niin sitä on kuormitettu tosi hulluna. Sitten tullaan, niin nähdään siinä kaverit, ollaan päästy pinteestä pois, sammutetaan suoraan koneet. Mitä tapahtuu remmilämmöllä? Ei tuuletu se variaattorin koppa. Siellä ei kierrä ilma, se jää se kuuma ilma seisoo sinne sisälle. Kyllä. Antaa sen koneen käydä siinä. Se viilentää ja vaikka vapaalle, pikkusen antaa kierroksia, että siellä vielä enemmän kierretäisi se ilma ja sitten jättää vielä sen tyhjä käydä. Kyllä, aina tyhjä. Kuormituksen jälkeen niin ei koskaan lennosta sammuteta, sitä annetaan olla. Tämä oli niinku, aikanaan kun Kannameja värkkäsi, niin tuli monesti tämä sama, että kun maanantai-aamuna huoltoliike ovet aukastaan, niin tulee aina niitä, että kun tämä paska hajosi tänne ja oltiin ajamassa vähän suosa ja olin kiinni, päästiin irti ja sitten mä lähdin mehtäautotietä ajelee siitä kotiin, niin kohta räjähti remmi. No, sitten tulee aina se kysymys, että no niin, sä olet kiinni, että revittä sitä pois vinssillä ja sutta sitten, että tuliko vähän remmistäkin savua? No vähän haisi semmonen. No, sitten ollaan saatu se ylös. Mitä tehdään? Siinä on kaverit ollut auttamassa, niin ensimmäisenä kone sammutetaan. Pistetään tupakiksi ja vähän höpötellään siinä. Siinä on mennyt vartti. Sitten lähdetään, että ajan tuohon mehtäautotielle ja lähdetään tästä paikna. Niin mennään siihen mehtäautotielle ja siinä lähdetäänkin ajaa isua kovaa. Joo, aina se kaasupohja. Kaasupohja. Keskipakosvoimat remmissä vaan nousee, se pyörii ja se yrittää repiä ihtiä hajalle. Mutta sitä ennen mitä me ollaan tehty, niin se remmi olisi kestänyt. Mutta kun nyt se on sammutettu siihen, niin sen lämpötila on vaan noussut ja se remmiliima on noin 130 astetta, kun se löystyy. Ja remmissähän ei ole oikeasti, ainut se on se kevlarikerros, mikä pitää sen kasassa. Ja se kevlarikerros, mikä menee se pikkuinen viiva siinä, niin siitä kun liima lähtee irti, niin se kevlari pääsee siellä heiluhun. Ja nyt kun sille tuleekin keskipakosvoimainen sen mehtäautotielle, niin se nostaa sitten se remmimateriaali irti ja se vetää kaikki ja sitten tulee sitä pikkusilippu. Joo. Ja sitten aina miten remmi on hajonnut, niin se miten se on hajonnut, niin kertoo myös mikä on ollut syy. Se ei ole rakettitiedettä. Se aina kertoo, että onko se ollut lämpö vai mikä. Ja yleensä se on aina lämpö, mikä sen hajottaa. Ja tämäkin justi, että se on monesti vielä niin käyttäjäpohjainen virhe tullut siinä. Että vahinkojahan sattuu, ei siinä ole mitään, mutta muistetaan myös sitä oikeaa käyttöä. Joo. Että ei sitä, niin kuin, jos on oikein jumisa, se rengas ei lähde pyöriin, niin sitä on turha pakottaa hirviästi, vaan kun sä oot vinssin nokassa. Hyvä ohjesääntö, että pistetään vinssin vaikka puuhun kiinni, vetään tiukalle ja kaasulla vähän nyppästä. Se pikkusen aina pyörähtää ja nostaa. Taas kirjalle, taas nyppäsee, se nostaa. Eli ei kaivetakaan ihtiä koko ajan sinne syvälle, vaikka se rengas pyörisikin. Joo, se pitäisi tehdä vinssitekniikoista oikein niin opetusvideo, että kun sitä näkee niin monesti, että kun ollaan jumissa. Mönkiä media, tässä on teille. Niin ois, kyllä. Nyt. Miten vinssataan? Kun olet jumissa, miten käytät vinssiä? Joo. Nyt Mönkiä media. Joo, siinä tulee taas sitten vielä se aasisilta, että eihän ne vinssit nyt oikeasti hajua. Niin, äkkiäpä se. Niin. Oikeasti se on jännäkö. Se on yleensä sitten yksi ja sama mies, millä hajuaa aina hirveästi vinssejä. Joo, se on kyllä huomattu, että reissusako ollahan tai ajamasako ollahan, niin yleensä on se 1-2 kaveria, jotka on mukana, niin tietää, että jotain hajuaa taas. Aina. Ja mä veikkaan, että jos eräs kahtoo tämän, niin tietää keneen osuu. Mutta se on yleensä, että sitä pakotetaan niin kauan, että se posahtaa jostain. On se nyt ihan sama mönkiä tai mikä tahansa. Niin. Joo. Se, että muistakaa aina se, että
oikea käyttö, ihan sama laite kuin laite ja tilanne kuin tilanne, niin sillä säästää hirveän paljon. Pollesa, etuperäongelmat, Joo. milloin etuperä on räjähtänyt. Yleensä se on, kun ojasta tullaan ja sitä keulaa hakataan siihen aina uudestaan ja aina rengas pyörii ja hakataan, niin kohta kuuluu se Kyllä. jahas! Sama homma motosa. Legendaarinen siirtohaarukka. Sitä menee, etuperiä menee. Nyt, miksi mä en niitä hajota? Niin. Sä kyllä hajota paljon, mutta ei sitä. Ei niitä koskaan. ei niitä mene. Se on yleensä, se siirtohaarukka jos menee, niin se on 99% niin käyttäjävika. Mm. Sitä Joo. yritetään väkisin paikalla laittaa, eikä se vaan mene. Aika hyvin päästiin tästä niin kytkinkidestä tähän yleiseen käyttöön ylipäätänsä. Mutta ehkä tästä on teillekin hyötyä niin ihan jokapäiväisessä elämässä, jos näin voisi sanoa. Tää on jännä aihe tämä mönkiminen yleensäkin. Mutta yleensä jos paljon hajuaa, niin kyllä mä oon oppinut ainakin katsoa sinne peilistä, että tuo on se syyllinen. Kyllä. Yleensä se sieltä löytyy, että ei se arvoisen laitteen vika on siinä. Oh. Että jos se petari menee poikki, niin turhapa sitä on se enempää murehtia. Vaihtaa sen vetoakselin ja jatkaa matkaa, se on siinä. Joka merkki saa hyvät ja huonot puolet. Kyllä. Joo. Mä löydän hyvää jopa Hondista ja Yamahoistakin. Joo. Jokaisesta hajuaa aina jotain kumminkin. Toisessa se voi olla se etuperä, toisessa on vetoakseli, alatukivarsi tai jotain muuta vastaavaa ylipäätänsä. Aina on se heikko kohta jossain koneessa. Joku on, mikään kone ei ole ihan täydellinen. Jos olisi ja ne ikään hajuaisi, niin hintalappu olisi varmasti aivan eri. Ei puhuta enää parista kympistä, se menee äkkiä 40. Joo, se on se. Mutta joo. Olisiko se tässä rupeaa se olemaan niin aika paljon ennen kuin mennään Aasisillasta taas Aasisiltaan. Kyllä. Tämä olisi tasa. Tehdään seuraava video taas jostain eri aiheesta. Rikotahan vaikka seuraavalla kerralla. Ei tarkoituksella tietystikään, mutta vahingossa jotain, niin tehdään siitä video, että näin kävi nyt ja miksi näin kävi. Joo. Pitääkö katsoa peiliin vai tuliko ikäosalla loppuun? Kyllä. Näin voitaisiin tehdä. Joo. Kiitoksia katsojille ja kiitos. ottakaa opiksi. Mekin yritetään. Morjesta. Moro.